Hello, mä oon Sanni ja kuten videon otsikkokin sen kertoo, niin mä pyrin siirtymään työttömästä yrittäjäksi. Ja tällä videolla mä käyn läpi vähän mun nykytilannetta, suunnitelmia, haasteita ja projekteja, mitä mä tällä hetkellä työstän. Joten tervetuloa mukaan! Mulla oli eilen tapaaminen yritysneuvojan kanssa. Se kyllä avasi silmiä taas vähän eri lailla. Ehkä pisti ajattelemaan sellaisia asioita, mitä ei ole aikaisemmin edes ajatellut. Ja sain sieltä muutaman kotitehtävän. Ne pitäisi nyt ensin tehdä. Eli ne on vähän tämmöistä selvitystutkimustyötä, vähän semmoista siihen mun idean pohjalle. Sitten sen jälkeen, kun mä oon tehnyt nämä kotitehtävät, niin mä saan sitten ainakin vielä uuden ajan sitten tämän neuvojan kanssa ja sitten käydään tarkemmin läpi niitä mun ideoita ja asioita. Ja käytin kyllä tossakin tosi laajasti läpi vähän sitä, mitä kaikkea mä oon ajatellut. On kyllä ihanaa, että on joku, joka voi auttaa. Jos oot myös miettinyt yrityksen perustamista, niin kannattaa hyödyntää oman kaupungin kunnan yritysneuvontaa. Mä voin laittaa tohon sen osoitteen, mistä löytyy nämä kaikkien kaupunkien ja kuntien yritysneuvontojen yhteystiedot. Sitä kannattaa kyllä hyödyntää. Mutta tänään mä vähän puuhastelen semmoista salaista projektia. Viimeistelen sitä, eli se on semmoista suunnittelutyötä. Sitten tosiaan pitäisi tehdä ne kotitehtävät sitä yritysneuvoja varten. Ja sitten mä luulen, että mä vähän myös käytän aikaani piirtelyyn. Ilmoittelin tuossa TE-toimistoon haetut työpaikat. Se jotenkin, en mä tiedä, se aina vähän jotenkin vie kaikki mehut ja innostukset ja mä tiedän, se on tosi masentavaa jotenkin, että kun itsellä on ehkä nyt pääpainona se, että panostaa tähän, että voi ryhtyä yrittäjäksi, niin sitten pitää kuitenkin kaiken maailman hakemuksia ja työpaikkoja etsiä ja rustailla ja hakea jotain järkevääkin oikeasti. Ja siis ei siinä ihan voisinkin ottaa jonkun osa-aikaisen työpaikankin vastaan. Se olisi aika kiva, että toisi vähän turvaa, että voisi aloittaa sen yrittäjyyden vähän silleen pienemmällä riskillä ja ei tarvitsisi sit heti ahdistua siitä epävarmuudesta, vaan sitten olisi myös se toinen paikka, mistä sitten saisi varmasti palkkaa, että pystyy sitten perinteisesti maksamaan ne laskut ja elämisen ja näin, mutta joo, kyllä mä nyt vielä työstän sitä salaista projektia. Tervetuloa meidän keittiöön. Hieno fancy lounas hodaria. Randomisti täällä on vielä koristeita tytön synttäreistä. Mua aina vähän turhauttaa tää, kun pitää tulla
tekemään lounasta. Jotenkin se katkaisee se aina semmoisen flown siitä päivästä. No niin, gourmetilla on syöty ja tällä sekunnilla kun avasin koneen, niin muistin, että piti hakea neidille iltapäiväkerhopaikkaa, niin mäpä hoidan sen nyt, niin ei sitten unohdu. Mulla tosi paljon kyllä vaihtelee. Mulla on melkein päivittäin. Vähän vaihtelee niin se fiilis, että tästä tulee jotain. Tai sitten on ihan semmoinen fiilis, että mä en saa mitään aikaiseksi ja ei tästä tule mitään. Ja sit kaikki vaan ahdistaa. Tulee tämmösiä niin kuin ihan on tosi vaikea olla edes arjessa sillä lailla läsnä, koska aamustiltaan mä mietin näitä asioita ja ahdistun siitä, että kun ei ole saanut mitään aikaan, ei ole mitään tulonlähteitä, ei ole niin kuin mitään töitä, ei ole, niin käytännössä se kela pyörii niin kuin ihan koko ajan omassa päässä jollain tapaa. Olkoon se sitten niin kuin jotain tuotteiden miettimistä tai ihan ylipäätänsä, että mihin suuntaan pitäisi lähteä tai että joku asia pitäisi tehdä ja pitäisi sitä ja tätä ja tota. Ja se on vaan niin paljon. En mä tiedä. Mä en vaan osaa sulkea sitä silleen ulkopuolelle, ellei oikeasti sit niin kuin ihan konkreettisesti tee jotain. Niin kuin siis käy jossain tapahtumassa tai siis ihan vaikka, että oikeasti käy jossain kauppakeskuksessa tai tämmöisessä, niin sit ei sitä silloin tietenkään ajattele, kun on tuolla menossa ja tavallaan tekee jotain juttuja. Mutta kyllä silloin tällöin niin kuin saattaa tulla ehkä joku ajatus silti liittyen siihen. Mutta siis muuten kaikki semmoinen, kun on kotona tai vaikka ihan pelaakin jotain tytön kanssa, niin silti ne ajatukset on niin kuin jossain ihan muualla ja vaan ahdistaa. Ja sit yrittää siinä samalla olla jotenkin niin kuin kivaa seuraa ja tehdä kivoja asioita. Ja niin kuin, se on tosi hankalaa. Et pitäisi oppia jotenkin sulkemaan ne omat ajatukset, mutta en mä tiedä miten. Et musta tuntuu, menisin sanoa, että musta tuntuu, että sit kun on selvittänyt sen, mitä aikoo lähteä tekemään tai että on saanut jotain aikaan, niin että silloin se varmaan loppuu, mutta silloinhan sitten tulee vaan uusia asioita, mitkä ahdistaa. Varmaan niin kun sit, jos olisi vaikka tämmöinen oma yritys, mikä myys tuotteita, niin sit ahdistaisi se, että kun pitäisi tehdä vaikka markkinointia tai että pitäisi suunnitella jotain tai pitäisi julkaista jotain. Tai mä tiedän kyllä,
ymmärrän sen sillä tasolla, että se on varmasti ihan loputon suo. Et en mä tiedä, olisiko sit siihen joku mindfulness tai jotain tämmöistä, mitä mun pitää alkaa harjoittaa. Koska mä en vaan osaa olla ajattelematta mitään. Tai niin kuin tavallaan sulkea niin kuin niitä ajatuksia pois mitenkään, vaan ne vaan pyörii ja ne on koko ajan pinnalla. Ja ei niin kuin se on semmoista tällä hetkellä, mutta en mä tiedä. Tää on nyt vähän tämmönen vaan, en oikein saa niinku mitään järkevää aikaiseksi nyt tässä vlogissa, mutta tää on taas vähän tämmöstä. Nää kaikki liittyy tähän mun matkaan ja tähän mun etenemisprosessiin, mikä tuntuu siltä, että ikinä ei etene mihinkään, mutta sitten toisaalta kyllä aina jotain pieniä murusia sitä etenemistä tulee, että ihan varmasti. Mutta joo. Mulla on aina ollut se ongelma myös, että mä en ehkä usko omiin kykyihin ja itteni tarpeeksi. Niin mä en oikein nyt, sen takia tää varsinkin on niin tosi hankalaa. Mutta päivä kerrallaan. Mutta tässä oli tää video. Ja tää oli vähän tämmönen sekalainen sillisalaatti ja ehkä vähän niin kuin joka paikassa, et ei ole mitään semmoista punaista lankaa niin sanotusti tai oikein mitään semmoista struktuuria, mutta toivottavasti tämä oli kuitenkin jollain tasolla edes niin kuin järkevää ja siis en mä tiedä. Joo. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti ja toivottavasti nähdään ensi videon parissa. Moikka!